Me lähdettiin semmoisen tehtävään, että autetaan vähän tulospalvelun seurannassa ja sitten tehdään tämmöistä niin kuin ruokapalvelua. Eli tuolla on noin 50 vapaaehtoista henkilöä, osa on niin kuin järjestäjiä, osa jotakin muita. Ja heille sitten annetaan tämmöistä taukotupatoimintaa. Ja sitten me myös katsotaan tätä ulkoalueen siisteyttä, että täällä on kaikki kunnossa sekä alarinteessä että tuolla ylhäällä. Hyvä ilmapiiri, että niin kuin keskuksissa nyt yleensäkin on, että varsinkin tämmöisissä isoissa tapahtumissa, että paljon häslinkiä ja epäselvyyttä ja infokatkoksia, mutta se kuuluu asiaan ja sen takia ehkä ihan kivaakin tavalla. Tykkään tämmöisistä. Joo, ja huomaa, että näillä talkoolaisilla on ihan älyttömän hyvä henki, jotka täällä buffetissa käy syömässä ja muuta, niin älyttömän mukavaa porukkaa, että näillä on mukava pitää tää buffetti täällä. Me ollaan suunnittelemassa semmonen opintomatkaretki ja tää mahdollistaa sen MAMA-hanke niin kuin maksaa meidän palkkion tästä, että me ollaan tekemässä töitä ja sen kautta se mahdollistaa sen meidän opintoretken, mikä on niin kuin se, mitä me sit saadaan tästä. Eli ollaan me täällä saatu jotakin.